Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kerralla ollaan Pallas Yllästunturin kansallispuistossa. Lähden äsken liikkeelle tuosta luontokeskukselta ja kolmisen päivää tähän ruskovaellus retkeillään ja silleen lähden tämän polkuun tonne suuntaan. Mulla on Pyhäjärvelle kalastusluvat huomisesta eteenpäin vuorokaudeksi, niin se olisi yksi semmoinen tavoite. Tervetuloa mukaan, toivottavasti tykkäätte videosta. Mun piti olla tällä hetkellä Puljun erämaassa yksin vaelluksella, mutta tuli muutama muuttuja tässä ja suunnitelmat muuttui lennosta. Siitä syystä niin mulla on ehkä jokseenkin vähän raskas varustus pakattuna rinkkaan tätä reittiä ajatellen, että mä oletan, että tää on tosi helppo kulkusta polkua varmaan koko ajan ja täällä on autiotupia ja kotia ja semmoista, niin kannan luultavasti vähän turhaa painoa tuo selässä tällä hetkellä, mutta ei se mitään, otan se niin kuin harjoitus mielessä. No nyt ollaan ilmeisesti 800 metriä tultu tuolta luontokeskukselta. Tässä oli tämmönen pieni sympaattinen puro ja lisää kylttejä. Tässä onkin näemmä tämmönen moderni näkemys pitkospuista. Ne ja koirien tassuille oikein kovin ystävälliset kyllä tämmöiset, mutta onneksi tuohon on jätetty selvästi vähän niinku tommonen koirakaista, mitä pääsee. Et ei tää nyt silleen pahakaan oo. Erilaista. Siinä on iso muurahaispesä ihan tässä polun vieressä. Siinä on vanha silta ja uusi silta ihan vierekkäin. Tässä on näemmä tää kesänkin järvi. Joille vois kai ajatella, että mä oon vähän niinku tullut nyt ensimmäisen etapin tuolta luontokeskukselta tähän Kesänkijärven rantaan. Hyvää polkua oli koko matka tuommoista niin sorapohjasta polkua, tosi helppo kävellä. Tuo Kesänkijärven päässä pitäisi mun mielestä olla joku kota ja laavu. Mä ajattelin, että mä olisin syönyt siellä eväät, mutta täällä on tosi paljon ihmisiä liikenteessä, niin mä tulin tähän ikään kuin metsän reunaan tai tähän rantaan tämmöisen metsän kohdalla, niin syön tässä varmaan vähän välipalaa ja jatkan sitten vielä itäänpäin kohti karhukotaa, kunhan se oli. Välipalapussi esiin. Välipalapussista löytyy tällä kertaa erilaisia leipiä. Juusto. Hyvin paljon on ollut ihmisiä liikenteessä, mutta pääasiassa päiväretkeilijöitä näyttäisi olevan, että varmaan tuosta siitä Ylläksen luontokeskukselta tai sitten tuolta Äkäislompolosta on varmaan mukava kävellä kevyellä varustuksella. Ihmiset on ollut liikkeellä. Ei ollut mitään en ole varmaan yhtään sitä rinkkaporukkaa nähnyt. Mutta mä oletan, että tämä on todella suosittu vaellusreitti, että henkisesti varauduttava siihen, että on paljon ihmisiä. No nyt selvisi sen verran, että täällähän on kahvila. Ei mikään ihme, että tulee niin paljon porukkaa. Siellä oli lätty ja olut olisi ollut 10 eurolla. Harmi, että ei tullut lompakko mukaan.
Olis voinut muuten ottaa yhden vaellusbissen tossa. Näköjään kasvitkin vittuilee mulle. Joo, tossa oli ton terassin lisäksi kota ja laavu ja huussi. Siellä oli varmaan ainakin 40 ihmistä tossa paistelemassa makkaraa. Ja ei sit viittinyt jäädä siihen kuvailemaan, enkä muutenkaan mitään. Jatkoa vaan matkaa suoraan. Vieläkään ei ole tullut yhtään ihmistä vastaan, jolla olisi rinkka selässä. Vähän se rupeaa ihmetyttää, että onkohan mä oikeassa paikassa vaeltamassa. Sitten tossa meni joku sähkömaastopyörä äsken. Tää niin sanottu polku, eli tarkemmin tarkasteltuna autotie, mitä tää reitti kulkee, niin vielä kieltämättä vähän erilainen kuin mitä mä odotin. Tää ei silleen vastaa ehkä omaa näkemystä vaellusreitistä, mutta ehkä tää olikin joku retkeilyreitti. Ehkä mä oon lukenut huonosti noita, tai myönnetään mä luin huonosti. Joo, en halua yrittää kuulostaa mitenkään negatiiviselta, mutta toivottavasti tulisi vähän sellainen luonnonläheisempi olo jossain vaiheessa reissun aikana. Etelä on tuolla. Se kyllä iso. Onpa makee. Tosi makee. Tosi makeita mustikoita. Ihan sokeria vaan. Okei, täällä seuraavassa paikassa onkin näkee joku kunnon mökki. Täs katsoo vähän lähempää. Eli tuolta oli lähtö. Sit käveltiin tosta Kesänkijärven vierestä tonne Kesänkin keitaalle, missä oli paljon ihmisiä. Siitä jatkettiin nyt tähän latvamajaan, mikä on ilmeisesti myös joku kahvilatyyppinen juttu. Ja sitten siitä jatkuu reitti tonne karhukodalle, missä varmaan voitaisiin olla ehkä seuraava yö, ellei mennä jonnekin tänne alueelle telttailemaan. Sitten seuraavana päivänä jatketaan tonne Pyhäjärvelle ja 11 alkaa sitten kalastuslupa siellä. Joo, tää paikka ei ollutkaan autiotupa, niin kuin mä aluksi luulin, vaan taas joku lettukahvila. Siinä oli mukavia ihmisiä tauolla tuossa. Rupateltiin vähän aikaa ja siellä oli kyltti, minkä mukaan se karhukota on 5 kilometriä tonne suuntaan tätä. Ja sain tuossa kuulla äsken, että se polku vähän pienenee tästä tuonne eteenpäin, niin lähdetään kävele sinne päin, että ainakin se 5. Pidetään ehkä lounastauko välissä, jossa olisi joku kiva vesipiste ja mukava maisema tai jotain semmoista. Lähdetään jatkamaan. Ja se oli mukava taas huomata, että mulla oli sepalus auki. Mä oon tää kävellyt. Ihmisiä on tullut paljon vasta ja ilman kuin on aina vähän katsellut. En tiedä, johtuiko siitä vai jostain muusta. Sepalus auki, mä polkuun ja astelen. Illalla leirissä viiniä maistelen. Huomenna kalastelen ja mielessäni vaimoa rakastelen. Pakko istata hetkeksi tässä välissä. Kun 4-5 kilsaa vielä siihen kodalle, missä mä ajattelin olla yötä. Kello on 2:30 vasta. Ihan hyvin tässä pari tuntia niin käytettynä vielä tähän kävelyyn. Jos se kota on tylsä tai siellä on paljon ihmisiä, niin mä hyppään tuohon erämaavyöhykkeen puolelle, mikä on tuossa tuon polun toisen puolelle heti. Mulla on nyt tää kirves mukana ja saha ja voisi tehdä joku pienen notski ja paistella jotain. Kalaa nyt ei saada ainakaan tänään vielä paisteltavaksi, koska ei ole mitään kalastettavia paikkoja. Niin kuin silleen, että jos siinä kodalla sattuu jotain mukavaa porukkaa, niin mulla on litra viiniä tossa ja mulla ei ole mitään sitä vastaa, että voi vähän istua iltaa tuntemattomien kanssa. Mutta sitten jos on silleen, että ei oikein jotenkin juttu lähde luistamaan tai jotain muuta, niin sitten mä mieluummin ehkä luikin tonne metsään. Juon sitten viini yksin siellä. Näin se on.
jotain ruotsalaisia käveli tosta ohi. Ihan tosta vierestä. Nyt täytyy sekä kertaa tällä reissulla täyttää juomapullo maastosta. Maastokartta on merkitty, että tossa pitäisi olla lähde. Se on kyllä aika tumman näköistä, kun se menee tässä suon poikki, mutta mennään katsomaan vähän lähempää. Kyllä siellä aika paljon näyttää lillu vai jotain. Niin se on viileetä. Se on hyvä merkki. Mitä lämpimämpää vesi on, niin sitä enemmän ja helpommin se kasvaa kaikki bakteereita. Tuossa nyt sen verran leijäällä tuo sedimenttiä mahdollisesti siksi, kun mä hypin tässä äsken, että mä otan tosta jostain toisesta kohtaa. Tuossa oli just vähän aikaa sitten semmonen puro, missä oli oikein herkullisen näköistä vettä ja ajattelin, että täältä juomapullon tässä ja juon vähän. Mutta sit katsoin maastokarttaa, että tähän oli merkitty lähde, että jos mä jatkan vielä vähän matkaa eteenpäin, tulee lähde. No tähän on paljon huonompi paikka. Olis vaan pitänyt niinku aina uskoa sitä, mitä itse näkee omilla silmillä. Täyttää juomapullon heti sit siinä. Mähän yleensä mun vaelluksilla juon vettä lähestulkoon melkein mistä vaan yhtään sen enempää miettimättä, mutta tällä alueella liikkuu niin paljon ihmisiä, että tuntuu, että on vähän erilainen tilanne jotenkin. Nyt mä ehkä onnistuin saamaan tosta. Maistas. Vähän haisee suoja. Sitten tuolla kelluu jotain pieniä partikkeleita, mutta toivottavasti ne ei ole mitään eläviä. Ja se haittaa sinulle muutama kepin pala. Joo, mutta tosiaan niin kuin silloin, kun on näin paljon ihmisiä, niin ei oikein tiedä nyt, miten muut käyttäytyy. Mutta pieni suon haju tässä on, mutta ei mitään sen suurempaa. Jatkellaan matkaa eikä tehdä tästä sen isompaa numeroa. Saikaisemmin katsoin, että oli hyvännäköinen marjapaikka ja todella isoja mehukkaita puolukoita oli siinä. Sitten mä otin pari semmoista käteen ja nuolasin niitä, olin pistämässä suuhun ja olin silleen, että hetkinen, nämä ei muuten ole puolukoita. Eihän ne todellakaan ollut puolukoita. En tiedä mitä marjoja oli. Sylkäsin sitten pois. Mutta tässä on puolukka. Kyllä. Ui, tämäkin on makea. Marjat on tosi makeita nyt. Varmaan suurin osa on jo pudonnut pois, että määrällisesti ei ole niin paljon ehkä kuin olisi vaikka viikko kaksi sitten ollut. Nyt tuossa oli äsken risteys, mistä mä käännyin tänne karhukodalle päin. 2 kilometriä on matkaa vielä. Niin tää muuttuu paljon pienemmäksi tää polku ja mä tajusin, että se niinku tavallaan pääura olisi jatkanut tonne ilmeisesti Äkäslompolalle päin. Kaikki ne sähköpyöräilijät, mitä tuossa menee tosi paljon, niin ne varmaan toivottavasti on sillä reitillä. Toivottavasti tää niinku nyt muuttuisi vähän rauhallisemmaksi ja semmoiseksi niinku erämaisemmaksi tää reitti. Ei mitään. Taas on sepalus auki. Tää ei pysy kiinni. Se polku, mitä pitkin mä kuljen, niin se menee tossa. Ja tosiaan se erämaa vyöhyke alkaa tässä mun takana suoraan. Tekis vähän mieli kävellä vähän matkaa tonne polulta pois ja pistää leiri siihen pystyyn. Syyttää nuotio ja semmoista. Kun mun tosiaan piti olla siellä pulju erämaassa, niin mulla on just kirvestä ja sahaa ja kaikkea semmoista mukana. Ja mulla on itse mun itse punomaa siimaa nokkosesta. Jos näytän teille. Mulla oli siis silleen tarkoitus tehdä semmonen vähän niinku bushcraft-henkinen vaellusretkeily setti.
Täällä on mun täysin itse tekemä siima ja koukku. Koukku nyt ehkä ei ole kovin kaksinen, se mulla on tarkoitus tehdä niinku, vähän niin kuin lennosta sitten ehkä uusi. Tällä olisi todella hienoa saada kala. Tää on siis nokkosesta valmistettu tää siima. Mä keräsin nokkosia, otin sitten ne oksat pois. Sitten sen jälkeen kirveen hamaralla vähän prosessoin sitä ja sitten ne yksittäiset kuidut lähtee niinku irtoamaan. Yritin vetää sellaisia pitkiä kuituja ja sitten annan kuivaa pari päivää tuoreista. Ei kannata ruveta tämmöistä siimaa tai narua punomaan, koska sitten kuivuussa se materiaali ja ne kuidut vähän kutistuu, niin sitten tulee sitten löysä siitä punoksesta. Sitten sen jälkeen mä oon vaan punonut tätä. Mä nyt en tässä oikein voi näyttää sitä koko prosessia, mutta tässä mulla on tämmönen 1,5 metriä tätä siimaa. Täysin itse tehty. Mulla on semmonen niinku hiha-arvio, että tää kestää niinku ainakin 5 kiloa ehkä vetoa. Ne on kyllä jotenkin tyhmän näköisiä. Ilmeisesti vauhti hidastunut jonkun verran, koska nämä vikat 2 kilometriä tuntuu vaan jatkuvan ja jatkuvan, niin ehkä mä löntystelen jo siihen malliin, että no, jalat voi olla vähän väsyneet jo. Siinä on ihan mukava suo. Okei, eli tässä karhukodalla ollaan. Mä oon tullut noin 10 kilometriä siis vähän reilu 5 tunnissa. Mun rinkka varmaan painaa joku 24 kiloa ehkä. Mä oon ihan aidosti hämmentynyt, että täällä ei oo ketään. Mä tosiaan odotin, että nyt kun on tää niinku The ruskovaellusviikko ja on tämmöses tosi suositus paikassa, niin mä ajattelin, että tässä joku ainakin 5 telttaa pystyis tässä pihalla ja ihmisiä tosi paljon, mutta mä oon ihan yksin täällä. Se on silleen tosi hieno homma, mutta mä olin vähän ehtinyt asennoitumaan siihen, että saatais olla mukavia ihmisiä ja juoda vähän viiniä ja vaihtaa kokemuksia, niin silleen jopa niinku tavallaan pieni pettymys, että täällä ei oo ketään, mutta siinä on sitten aina riskinsä tietysti. Mun ei kyllä mitään jatkaa, järkeä lähteä tänään enää jatkaa pidemmälle. Vaikka kello on kyllä noin vähän, mutta tästä on 9 kilometriä sitten sinne, missä huomenna kalastellaan. Ei mun sinne asti kannata lähteä kävelemään. Kai se on aika alkaa rentoutumaan tässä. Mitäs polttopuut loppuu kesken tänä yönä? No. Jos sitä nyt yhä säkin sit ottais tonne valmiiksi. Vau, wow. Siis tää on oikea lähde. Ei niinku se edellinen suolatekko siellä vähän matkaa sitten vaan. Tää vitsi, tossa kuplii ihan toi. Oi hitto. Onpa hienon näköinen.
tosi viileet. Ei tässä varmaan kyllä viitti mitenkään peseytyä. Tekisi jotenkin mieli mennä uimaan tänne, mutta tää jotenkin vaikuttaa ihan liian semmoset niinku pyhältä paikalta, että tonne vois mennä peseytymään. Ei se tietysti olisi reilua muita vaeltajiakaan kohtaa tota... käydä peseytymässä tuolta kohti, kun tulee ottaa juomavettä. No ei sillä varmaan olisi mitään väliä, mut... Tänään on ollut niin viileä vaelluspäivä, että en mä oon edes hikoillut hirveesti. Tosi hyvä päivä ollut. Ei tässä niinku... välttämättä tarvii... käydä peseytymässä. On tosi siisti. Tosi siisti. Juodaan nyt kuitenkin vähän. Mm. Hyvä. Tänään on jonkun verran marssittu näillä paliskalkakengillä taas. Niin tota, isolla painolla. Joku vähän kuin 4 kilon rinkka. Ja jalat on kestänyt hyvin. Kyllä tässä lopussa niin jalkapohjat tuntuu sille ihan vähän, mutta kyllähän jos ihan sama mitkä kengät sulla on jalassa, niin kyllä niin jossain kohtaa jalkaa tuntuu vähän tämmöisen päivän jälkeen. Mutta yleisesti ottaen niin ihan sika hyvältä tuntuu jaloista. Mä luulen, että tää niin kuin pieni semmonen, missä se sanois, pieni tunne, mikä on jalkapohjissa, niin menee ihan varmasti tässä jo niinku varmaan puolen tunnin levolla ohi, voisin kuvitella. Että jos tässä nyt oikeasti pitäisi joku tunnin tauon vaikka, niin varmaan olisi jalat ihan hyvässä kunnossa semmoista niinku iltavuoroa varten, jos haluaisi lähteä jatkaan matkaa, mutta tosi hyvin toimii. No niin, kokeillaan sitten, mitä onnistuu. Kiehysten vuoleminen tota Lettermanilla. Mulla on tosiaan uusi tämmönen minikirves, Grandforcen Wilderness X. Katsotaan mitä tällä saa aikaiseksi. Aika huono pala. Vähän isompi keisi. No nyt lähtee. Ehkä tämä voisi alkaa jo silleen hyväksymään. Maistaa sitten taas perinteikästä retkiviiniä. Kippis. Mm. Jopa parempaa kuin mitä muistin. Mm. Mm. Tosi mausteinen. Hyvä. Pistin mun ruokapussin ja välipalapussin roikkumaan tommoselle pyykkinarulle. Se on varmaan niinku hiirivarmi paikka, mitä täällä on. Et on huomannut, että näissä suosituimmilla poluilla niin kodissa ja autiotuvissa aika usein saattaa olla hiiriä tässä lähistöllä, jotka on sitä ruoan perässä ja yöllä sitten syö sun ruuat. Voisi olla, että ne pääsee tommoset narukin pitkin, mutta se vaatii niiltä vähän yritystä sentään. Mulla on nyt mun lusikkakokoelmassa 3 itsevuoltolusikkaa, tai itse se ensimmäinen niistä. Video, missä mä vaelsin hammastunturin erämaan läpi ilman karttaa, ilman kompassia, niin siinä mulla oli toinen lusikka. Tää on vuoltu ihan tota tuoreesta puusta. Se toinen lusikka, mikä mulla se toisen videolla, niin se oli vuoltu tämmösen tulipaikan halosta.
mulla nyt on uusi kirves mukana. Sillä pitäisi olla parempi veistellä kuin sillä mun vanhalla, mikä on paljon isompi. Ja sit mulla on koverrospuukko myöskin mukana. Mä ajattelin, että mä olisin tällä reissulla vuollut yhden lusikan lisää, mutta katsotaan jaksaako. Olettaen jaksa. Nämä on taas näitä tämmöisiä hetkiä, mistä mä puhuin siinä hammastunturin videollakin, että yksi retkeilyssä vaeltamissa on ehdottomasti hienoja puolia, mutta just nyt mä mieluummin jakaisin tämän hetken jonkun kanssa. Täällä on koska täällä on paljon hiljaisempaa kuin mä oletin. Luonto tosi kaunista, tosi tyyni ja hiljainen ilta. Mitään ääntä ei kuulu mistään, paitsi toi pieni nuotiorätinä, mikä on tuolla kodassa. Viini on hyvä ja ruoka hyvä. Oikein kuumin. Paras työkalu ehkä onko. Vähän hankala. Huomenta. Harmi kyllä, en ihan hirveän hyvin nukkunut. Mulla usein käy sille, että retken ja vaelluksen ensimmäinen yö ei mene ihan niin hyvin. Jotenkin aivot ei ehkä niin anna levätä vielä, kun on tullut uuteen ympäristöön. Niin jotain semmoista, että toinen ja kolmas yö ensimmäinen nukkuisi paljon paremmin. Kello on 9. Mä olin toivonut, että mä olisin herännyt joskus 6 aikaa ja päässyt näkemään sitä oikeaa aamua niillä hetkellä, kun aurinko nousee. Mutta nytkin täällä on vielä onneksi kaunista. Tämmönen se sit nyt tuli, eli kananmunan paistamiseen paistin lasta. Mukavan pyöreä kahva, mistä saa kiinni ja sitten tällä voi sekoitella. Hyvin onnistu kananmunat ja ruisleipä kaveriksi. No. Mustaa kahvia.
No niin, hei hei karhukota. Matka jatkuu kohti Pyhäjärveä. 9-10 kilometriä taisi olla ton kyltin mukaan sinne. Polku on huomattavasti pienempää kuin eilen. Saadaan varmaan olla aika rauhassa, mä veikkaan. Sää hieman muuttui eilisestä, että piti kaivaa sadetakkia selliseksi rinkalle toi sadesuoja. Tää kontrasti näiden polkujen välillä on niinku ihan järkyttävän suuri täällä. Et eilen se alkumatka oli semmoista autotietä, missä on ihan sikana ihmisiä ja jotain kaljakahviloita matkan varrella. Ja nyt sitten tää polku, mitä tänään mennään, niin menee tämmösen ihme heinikon läpi. On hyvä, että tosta pystyy edes niinku erottamaan mitään polkua. Ja täällä ei sit taas liiku ketään. Et kun katselin noita karttoja, niin ei ihan tullut tämmöistä mielikuvaa, että näissä olisi niinku näin iso ero kuin yöllä ja päivällä. Tästä se polku taas menee ja kiertää tosta ja tonne se jatkuu tonne kuusten taakse. Pysähdyin pienelle tauolle ja tässä on tämmönen metsälampi. Mennään katsomaan tuohon rantaan. Tässä on jotenkin ihan mystinen tunnelma. Kaikissa saduissa ja suomalaisessakin mytologiassa tämmöisellä lammilla on aina joku lammenhaltija, jota pitää kunnioittaa ja ehkä jättää uhrilahjoja, mutta se ruoantähteiden jättäminen metsään ei tänä päivänä ehkä enää kuulu toimintatapoihin. Tästä tuli toinenkin tämmönen lampi vastaan. Tosiaan suomalaisessa arvostossahan näissä asuu aina joku vedenneito tai haltija tai sitten pahimmassa tapauksessa vetehinen. Ja vetehinen on sitten semmoinen vähän ikävämpi otus. Muistuttaa ihmistä jollain tavalla, mutta on niinku paljon limasempi ja pahan tahtoinen yleensä. Se pystyy herättämään ruumiit henki, jos ne on hukkunut joskus joku tonne lampeen, niin se pystyy komentamaan niitä ruumiita ja lähettämään niitä sun kimppuun. En halua semmoiseen veteihiseen törmätä tällä reissulla ainakaan. Ehkä kaikkiin vanhoihin taruihin ei tarvi uskoa. Täällä luonnossahan on niitä metsänhenkiä ja haltioita vähän siellä sun täällä. Että esimerkiksi tapion pöydät tai jotkut vanhat isot puut saattaa olla semmosia kohteita, millä on oma haltija. Ja sitten kaikissa koskissa on myös väkevä koskenhaltija. Ja näitä ei kannata suututtaa, koska ne vois tehdä erilaisia ikäviä juttuja, niin kuin muuttaa sut kannoksi tai kiveksi, jolloin ikään kuin sanotaan, että metsä on niellyt sut. Tai sitten pistää jotain manattuja susia hyökkäämään sun kimppuun. Nämä on kaikki ihan semmoista kirjasarjasta, mitä mä oon lukenut viime aikoina. Oliko se joku Mikko Kuusisto tai joku vastaava. Mä vaikka pistän sen nimen tuohon tai jotain. Niin. Joo, ihan silleen niin kuin mielenkiintoinen kirjasarja. Mä en yleensä en ole tuon tyyppisen kirjallisuuden hirveä ystävä, mutta rupesin kuuntelemaan sitä ja sitten jäin koukkuun ja nyt mulla on kolmas kirja ihan lopussa. Semmosta. Murhaispesä taas. Aika iso. Ollaan näköjään karhukodalta tultu 4 kilometriä tämän mukaan ja Pyhäjärvelle on vielä 6 kilometriä jäljellä. Tää polku on aika jännä, mä en oo nähnyt tämmöstä aikaisemmin. Tää on vaan selvästi niinku keskelle metsää vedetty tommonen ura vähän niinku tai sähkölinjaa varten. Tää toi on itseasiassa väärä suunta, mutta tonne suuntaan me ollaan menossa. Tää ei nyt tällä hetkellä niinku mun mielestä näytä mitenkään kovin houkuttelevalta, mutta on tässä ollut paljon kivempiäkin kohtia. Toivottavasti tää ei koko matka oo tämmöstä. Piti ihan pysähtyä maistelemaan, kun nyt on tämmönen iso niinku mustikka-apaja, missä on tosi erikoisen punaiset värit nyt. Mutta ei ole enää niin makeita kuin ne eiliset mustikat. Että jos se menee tämmöiseksi niinku melkein vaaleanpunaiseksi tai viininpunaiseksi toi väri, niin sitten ne on jopa ihan vähän happamia jo. Niin tuli päivä ensimmäinen ihminen äsken vastaan. Olin sattumalta just kusella tuossa polun reunassa lerssi kädessä, niin semmoinen e-pyöräilijä sujahti ihan hirveätä vauhtia tuosta ohi. Hyvä, kun se ehti edes moikata, kun se oli niin kova vauhti tuossa.
No, en mä ihan yksitellä näköjään liiku sittenkään. Säikähdin äsken, että mikä tuolta metsästä mua oikein tuijottaa, mut helvetin iso poro. Tässä on taas tätä, mitä mulla on tosi usein retkillä ja vaelluksilla silloin, kun haluaa vähän säästä rahaa. Ja myöskin tää on tosi hyvän makusta, eli niitä kaupan snackpot-juttuja pistetty vaan tommosia vähän parempiin pusseihin ja härkiskuutiota joukkoon. Tässä on varmaan joku 1,5 semmoista perussnackpottia ja sitten joku reilu kourallinen härkiskuutiota. Tässä on taas semmonen aika mystinen ja kaunis suo tuossa takana. Tässä on vanhojen puisten pitkospuiden tilalle tehty tämmöset taas modernit raudasta tehdyt putket, mitkä ilmiselvästi palvelee noita pyöräilijöitä aika hyvin, mutta esimerkiksi koiralle tää ei ole kyllä oikein mukava. Että vähän tuntuu, että tää koko paikka on enemmän niinku suunniteltu silleen pyöräilijät mielessä. Se on ihan hyvä pitää jatkossa mielessä itsekin. Mutta sen sanotaanko pyöräilijöiden eduksi, että äsken tuli kaksi semmoista e-pyöräilijä taas vastaan, jotka oli tänä aamulla lähtenyt Leviltä ja ne on vetänyt aika pitkän lenkin. Ne oli ensimmäisiä, jotka pysähtyi juttelemaan, vaihdettiin pari sanaa tuossa. Että yleensä nämä pyöräilijät ei tunnu välittävän semmoista tavallista niin kuin vaeltajan protokollasta. Mutta ehkä, niin kuin taisin aikaisemmin mainita, niin turha mun on ehkä täällä odottaa semmoista niin kuin törmäävänä hirveästi vaeltajia. Tai mä en ole yhteenkään vaeltajia vielä törmännyt, että tää taitaa enemmän olla tosiaan tämmönen e-pyöräparatiisi. Tuolta taitaa mun mielestä vähän pilkistellä järveä tuolta puitten takaa, eli mä oon varmaan nyt saapumassa siihen Pyhäjärven rantaan. Siinä järven kaakkoiskulmassahan pitäisi olla joku laavu ja autiotupa, niin mennä siihen katsomaan, että onko se porukkaa ja minkälainen paikka se on. Piipusta tulee savuja. Sisältä kuuluu jotain ääniä, eli siellä on jotain ihmisiä. Joo, nyt saavuin Pyhäjärven autiotuvalle ja ensimmäinen kanssavaeltaja havaittu. Se on semmoinen nainen koiran kanssa. Sen oli jatkamassa matkaa sinne suuntaan, mistä mä oon tulossa. Sitten tässä on näköjään tämmöinen laavu myös, jossa savuttaa. Joku on varmaan siinä laittanut jotain syötävää. Mulla on tosiaan se kalastuslupa nyt sitten tuohon takana olevaan järveen. Mä tulin just tähän autiotuvalle ja istun tässä laavulla ja mun pitää lähteä kalastamaan, kun tässä oli tosi hyvä kalasää äsken. Mutta nyt rupesi satamaan, niin mä oon tosta voinut katsoa säätiedotusta, kun täällä ei ole nettiä vieläkään. Et, joo. Pistä mulle sitten viestinä se, että miten tää loppuilta näyttää, että sataako se koko ajan vai mitä. Ei tullut kalaa vielä. Sade sen sijaan alkoi taas ja sain tekstiviestillä tiedon äsken, että sen pitäisi yltyä vaan tästä ja sitten sata ilta ja läpi yö ja läpi huomisen. Tuossa autiotuvalla tuntui ramppaavan jonkun verran porukkaa. Siinä on pyöräilijöitä ja päiväretkeilijöitä ja siinä ei oikein ole semmoista niinku paikkaa, missä rauhoittuu, kun siinä luonnollisestikin ihmiset haluaa käyttää sitä tulipaikkaa ruoanlaittamiseen ja näin poispäin. Rupesin jopa miettimään semmoista vaihtoehtoa, kun tuossa on parin kilometrin päässä parkkipaikka, mistä Siljan piti huomenna tulla mut hakemaan, että pitäisikö mut lähteä iltaan vasten kävelemään sinne ja soittaa Siljalle, että jos se tulisikin hakemaan mut tänään. Tää kalastelu on tämmönen, mitä mä olin ajatellut tehdä, niin ei nyt oikein taisi ihan onnistu sillä tavalla, kun mä olin suunnitellut. Täytyy vähän puntaroida, että jäädäkö tänne käkkimään vai lähteä sitten mökille saunomaan ja ottaa pari kylmää ipaa. No niin, mä tulin tähän laavulle takaisin ja mun tavaroissa oli hiiri. Mä tiedän kokemuksesta, että jos mä jäisin tähän yöksi, niin ne tulee kiusaamaan mua koko illan ja koko yön. Ne on tosi röyhkeitä tämmöisissä paikoissa, missä ne on tottunut ihmisiä. Tää oli viimeinen niitä nyt. Mä lähden tonne parkkipaikalle ja soitin äsken Siljalle, että sauna päälle ja pari kaljaa kylmää.
Tää oli ihan tämmönen reissu tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit tässä. Jos tykkäsit tässä, niin paina tykkää nappia tai harkitse jopa tilasta koko kanava ja mitä sitä koko liturgia nyt menikään. Nähdään taas seuraavalla videolla. Morjes. Tää murhaspesä on niinku reilusti mua korkeampi. Varmaan joku 2,30 metriä pitkä. No niin, tuoltahan mä lähdin. Sitten kävelin täältä tuonne Kesänkijärvelle. Sitten sen jälkeen tuohon Kesänkijärven kodalle. Ja tässä oli tosi paljon ihmisiä tällä reitillä. Sitten se jatkui siitä tänne Latvamajalle. Tässäkin oli vielä tosi paljon ihmisiä. Sitten sen jälkeen tästä mentiin tänne. Ja tää oli vielä sitä pyöräilyreittiä, eli tässä oli paljon pyöräilijät vastaan. Mutta tosta kun käännettiin tänne Karhukodalle päin, niin tää olikin sitten semmonen alue, missä ei ollut ketään. Täällä ei ollut ketään. Ja täältä kun mä kävelin tänään sitten, niin tälläkään reitille muistaakseni tullut ketään vastaan. Mutta tässä risteyksessä tää muuttui taas isommaksi tää polku ja rupes tulee niitä pyöräilijöitä vastaan. Sitten käveltiin tänne Pyhäjärvelle, missä oli tarkoitus olla yötä. Mutta, ja tässä vähän kalastelin, mutta täällä oli sitten niitä hiiriä ja niin paljon porukkaa, että päätin kävellä nyt tänne ja nyt ollaan tuolla parkkipaikalla. Se oli semmonen reissu.